Lahden eteläinen kehätie valmistui loppuvuodesta 2020 eli koronarajoitusten vallitessa. Nyt on alkamassa ensimmäinen kesä, jolloin väylä palvelee kulkureittinä kesätapahtumiin. Ja erityisen mielenkiintoinen stressitesti tälle väylälle tulee olemaan kristillisten kesätapahtumien superviikonloppu parin viikon kuluttua heinäkuun ensimmäisessä viikonvaihteessa. Silloin muun muassa Riihimäen suunnalla Lopella pidetään vanhollisten stadionlaisten suviseurat. On odotettavissa, että valtavasti tila-autoja ja maantieliikennettä kulkee Oulusta Nelostietä Lahteen, edelleen Lahden eteläistä kehätietä tähän liittymään ja sitten kantatie 54 Riihimäen suuntaan. Tässä kuvan risteyksessä on yllättävä liikenneratkaisu se, että liikennevalot puuttuu risteyksestä, josta käännytään Lahden eteläiseltä kehätieltä kantatielle 54, joka kulkee Riihimään ja Turun suuntaan. On mielenkiintoista, että laitetaanko silloin tähän risteykseen tilapäiset liikennevalot tai johtaako tilanne ja ruuhkat mahdollisesti siihen, että ihan pysyvämminkin saadaan liikennevalot tähän risteykseen. On jännä nähdä, että ruuhkautuuko tämä risteys silloin suviseura viikonloppuna tai muina kesätapahtuma viikonloppuina. Mutta nyt ovat alkamassa ihan näissä maisemissa Hollolassa Lahden seudulla Kansanraamattuseuran sanan suvipäivät. Lämpimästi tervetuloa mukaan, oikein ihanaa kesäkuista suven viikonloppua.